Tämän tiistai-audion kysymyksenä on, onko kaikki inflaatio yhtä ja samaa inflaatiota? Ostan asuntoja tiistai-audio tarjoaa vastauksia asuntosijoittajille ja vuokranantajille askarruttaviin kysymyksiin. Isän tänä Tavalliselle asuntosijoittajalle ja pienvuokranantajalle voi olla vaikeaa hahmottaa syitä ja seuraamuksia, kun joka paikassa yhtäkkiä kaikki on paketoitu yhden inflaatiosanan sisälle – ja sitä seurataan kuukaudesta toiseen Rapakon toisella puolella ja EU:ssa ssa ja kotosuomessa. Moni on nähnyt rahaprintterin kampea pyörittävän keskuspankkiirin tai Los Angelesin tai Shanghain edustalla odottavat konttilaivamassat, jotka herättää mieleen sitten myöskin tällaisia inflaatioajatuksia. Joka päivä me nähdään ja kuullaan bensan, dieselin, maakaasun, kaiken energian kallistumisesta – mutta niitä ei tuoteta kyllä kampeja pyörittämällä, eikä niitä kuljeteta niissä tavarakonteissa niiden sisällä. Eli mitäs nämä kaikki onkaan? Miten näitä asioita voisi helpommin hahmottaa, ettei olisi täysin vietävissä? Yritän tässä käydä mahdollisimman maalaisjärkisesti erilaisia vaikuttavia tekijöitä, jotta jollain tavalla jokainen meistä asuntosijoittajista pystyisi seuraamaan ja arvioimaan, mikä on kenties tilapäisempää ja mikä voisi olla pysyvämpää, jotta voisi sitä omaa toimintaansa edes pikkusen arvioida paremmin, että onko nyt aika nähdä uhkia vai onko tässä mahdollisuuksia vai molempia samanaikaisesti. Tämän viikon sponsoritukijana on Asuntopehtori, joka tarjoaa asiakkaille vuokravälitystä, vuokra-asuntojen hallinnointia ja asuntomyyntiä sekä isännöintiä ympäri Suomen. Huolenpitopalvelulla ulkoistat vuokrasuhteen hoidon asuntopehtorille, joka takaa vuokrat koko vuokrasuhteen ajan ja hoitaa asuntoon liittyvät käytännön asiat. Aika vaivatonta. Vuokravälityksen asuntopehtori hoitaa edullisesti 12 kuukauden vuokratakuulla. Asuntopehtori isännöinti tarjoaa nykyaikaista ja tehokasta isännöintiä, jolla pystytään nostamaan taloyhtiöiden arvoa. Lisätietoa asuntopehtori.fi Mä yritän valasta näitä erilaisia inflaatioon yleisesti vaikuttavia, vaikuttavia asioita ja tärkeää on ymmärtää, että näitä mun valaistuksia ei ole käyty minkään tohtoritason ekonomistikoulutuksen saaneen henkilön kanssa läpi, vaan mä oon yrittänyt näitä mahdollisimman maalaisjärkisesti saada jollain tavalla ryhmiteltyä ja näissä on sellaisia ominaisuuksia, että nämä voi olla päällekkäisiä tai sisältää samoja elementtejä tai toinen vaikuttaa toiseen. Toinen tulee ensin, toisesta seuraa jälkeen sitten se, mikä on ensin tullut. Ensimmäisenä on tämä rahapolitiikka. Yksinkertaistettuna tämä on sitä keskuspankkirjen harjoittamaa kammen pyörittämistä, mutta tätä kampea pyörittämällä ei kuitenkaan toistaiseksi lentele niitä seteleitä tavallisen kansan kulutettavaksi vaan sitä rahaa printataan vain pankkien käyttöön. Tämä on pikkusen yksinkertaistettu, mutta tämän ajatuksen saa kyllä tästä kiinni. Pankit printtaa sitä rahaa yritysten ja joidenkin kansalaisten, mutta ei suinkaan kaikkien kansalaisten käyttöön. Eli tämä printtaaminen pankkien toimesta tehdään luottokelpoisille yritykselle ja luottokelpoisille kansalaisille. Eli silloin sitä kampea pyörittämällä sitä rahaa siirtyy sieltä pankilta kansalaisten osajoukolle. Tällä tavalla on enemmänkin saatu syntymään tällainen assettien inflaatio eli varallisuuserien inflaatio, jonka piiriin me kaikki asuntosijoittajat kuulutaan, jotka erityisesti on sijoitusasuntoja ostanut jonkinmoisista kasvukeskuksista, kasvukaupungeista. Me ollaan luottokelpoisina saatu sikahalpaa rahaa vuosikausia, mutta valtaosa meidän vuokralaisista ei ole saanut tätä samaa rahaa käyttöönsä sillä tavalla kuin me ollaan saatu. Asuntojen markkinahinnat on viimeisen kymmenen vuoden aikana noussut asuntojen markkinavuokria paljon nopeammin. Yksinkertaistettuna taas niin tämä rahapolitiikka määrittelee rahan saatavuutta pankeille jotka voi sitten lainata sitä enemmän tai vähemmän vastuullisesti luottokelpoisuutta ja riskejä arvioiden ja hinnoitellen. No sitten on tämä finanssipolitiikka. Näissä rahaprinterin kammessa näkyvissä kuvissa ei tosiaan ei näy sitä tavallista pankkirjaa, eikä usein minkään maankaan hallitusta mutta finanssipolitiikan ollessa kyseessä, niin sitä kampea voisi pyörittää vaikkapa Aideni tai Italian Draghi tai Suomen Viisikko. Eli nämä hallitukset voi ottaa sitä velkaa ja ehkä enemmän vastuullisesti käyttää sitä vaikkapa inve, infrastruktuurin invest, investointeihin, josta yksinkertaistaan ymmärtää, että näitä suomalaisia maanteita voisi vaikka paikata, tai viemäriverkostoja voisi korjailla, mihin meidän taloyhtiöiden pohjaviemärit sitten laskee. Joku nekin viemärit korjaa, ei me taloyhtiöissä niitä katuverkoston alla meneviä viemäreitä korjaalla. USAssa näihin koronatoimiin liittyy ihan kaikille tällainen sekkien postittaminen, eli rahaa tuli nyt sillä helikopterilla kirjekuorissa ihan kaikille tällainen finanssipolitiikka hallitusten toimista, se saa liikuteltua sitä rahaa tasapuolisemmin kaikille, jos sitä näin kirjekuoressa päätetään lähettää. No sitten katsotaan tätä asiaa vähän eri suunnasta ja on tämmöinen kysyntäinflaatio. Tämä tilanne syntyy siitä, kun kysyntä jostain syystä nousee nopeammin, kun tarjonta pystyy reagoimaan. Esimerkiksi meidän tutussa Suomessa, niin opiskelijat siirrettiin yleisen asumistuen piiriin, jolloin soluasuntojen kysyntä romahti ja yksiöiden kysyntä nousi nopeasti. Todella moni opiskelija halusi oman kodin rauhan, kun sen asumistuen ansiosta oli nyt mahdollista. Ei näitä asuntoja ollut olemassa tarpeeksi kysyntään tyydyttämään, ja niitä lähdettiin sitten nopeammin Kiihtyvästi rakentamaan. Kaavamuutokset jarrutti hyvin tehokkaasti näiden yksijoiden määrää tai kaavavaatimukset jarrutti hyvin tehokkaasti näiden yksijoiden määrää ja vuosikausiin tarjonta ei saavuttanut tätä kysyntää. Eli sitä kautta meidän asuntojen yksijoiden hintoihin siellä ilmeni tällaista kysyntäinflaatiota. Kysyntä nousi hyvin nopeasti. Tarjonta ei pystynyt reokaimaan läheskään vastaavalla vauhdilla. Toinen esimerkki. Korona-aikana yhdysvaltalaiset eristäytyi koteihinsa monissa osavaltioissa. Joissain osavaltioissa säädettiin päälle myös lakeja, jotka mahdollisti tilapäisesti vuokran maksun lopettamisen, ja postitoi tosiaan kaikille tilapäisesti näitä sekkejä. Eli kaikki nämä tulevat rahat, käteen jäävät rahat, Samanaikaisesti kun oltiin kotona, jäätiin kuluttamatta joitain muita ostoksia ja palveluita käyttämättä. Sitä kautta näiden kotona kuluttavien tavaroiden kysyntä nousi hurjasti, kun kaikilla oli rahaa käytettävissä. Samalla tavalla alettiin käyttämään sitä rahaa erilaisiin robinhoodia, ja kryptosijoituksiin. Sitten kustannusinflaatio. Eli äsken oli kysyntäinflaatio, nyt tulee sitten kustannusinflaatio, eli nyt yritetään sellaista käärmeen työntämistä pulloon tai kengännauhan työntämistä siitä kengännauhan tois väärästä päästä siitä tossun sisään. Joskus se onnistuu, eli kun tavaroiden ja palveluiden tuottamisen kustannukset kasvaa, niin yritykset yrittää viedä näitä nouseita kustannuksia lopputuotteiden ja palveluiden hintoihin. Jossain tavaroissa ja palveluissa tämä onnistuu helpommin, toisissa se ei onnistu ollenkaan. Osakesijoittajat seuraa sellaisia yrityksiä, sellaisten toimialojen yrityksiä, joissa on tällaista hinnoitteluvoimaa. Ja vieroksuu vastaavasti sellaisia yrityksiä, joiden palvelut ja tuotteet on enemmänkin sellaisia, että nämä on tosi kivoja juttuja, mutta tiukassa tilanteessa niistä voidaan luopua jollain yrityksellä tätä hinnoitteluvoimaa on enemmän, jollain toisilla vähemmän. Eli tämä ei suinkaan aina ole itsestään selvä, että kustannuksia voi viedä hintoihin. Eli meidän asuntosijoittajien ja vuokranantajien kielellä se tarkoittaa, että vuokria ei voi nostaa, vaikka siellä kaikki kustannuserät nousis, jos samanaikaisesti vuokra-asuntojen kysyntä on tarjontaa pienempi. No sitten otetaan vielä tämmöinen Epämääräinen termi, joka on varmaan esiintynyt myös tässä viimeisen kymmenen vuoden aikana, että tämmöiset valuuttasodat. Suomen valuutta on, valuutta on euro, eikä meillä käytännössä ole mitään sananvaltaa tähän omaan valuuttaan. Silloin kun valuutta oli markka, Suomella oli oma keskuspankki, nyt meidän oma keskuspankki on EKP. Ja tämä EKP säätelee tätä euroalueen rahapolitiikkaa mutta EKP ei ole valtaa säädellä Kiinan tai Venäjän tai Japanin tai USA tai Kanadan tai vaikkapa Turkin keskuspankkien toimia. Eli nämä kaikki keskuspankkierit voi toimia omaa intressiään ensimmäisenä maksimoimaan pyrkien. Nämä ei pidä välttämättä sellaisia keskuspankkirien kartelikokouksia, jossa kaikki vastuullisesti yhtä aikaa sopii, mitä tehdään tai vastuuttomasti keskenään sopii, mitä kaikki tehdään vuoron perään. Ja sitten tällainen kaikista epämääräisin juttu, mielikuvamarkkinointi. Harvalle on jäänyt esimerkiksi selkeä mielikuva siitä, että kesäkuussa 2022 Euroopan keskuspankki ei nostanut ohjauskorkoa eikä kiristänyt rahapolitiikkaansa, vaan jatkoi QE-ohjelmansa toteuttamista. Eli tätä tuttua löysää elvyttäväksi markkinoitua rahapolitiikkaa. Tätä elvyttäväksi markkinoitua rahapolitiikkaa on tarvittu silloin, kun on haluttu vauhdittaa talouskasvua. Eli se, mitä toistaiseksi EKP on vasta kertonut, niin se on kertonut, että heinäkuussa tulee ensimmäinen mikrosuokkaa oleva ohjauskoron nosto, ja silloin heinäkuussa tehdään QE-ohjelman lopettaminen. Tämä kaikesta siitä huolimatta, että tämä kuluttajahintojen nousu oli ensin yllättänyt kestollaan ja sitten yllättänyt suuruudellaan ja viimeksi yllätti sillä, että suuruushuippu ei vielä ollutkaan takana. Eli nämä ovat tällaisia mielikuvamarkkinointijuttuja. Mielikuvamarkkinointi tämä mielikuvamarkkinointi on keskuspankkirjan yksi keino saada jollain tavalla ihmismassojen markkinoilla toimivien sijoittajien mielialoja kääntymään sillä tavalla, että heidän ei tarvitsisi tehdä lopulta kaikkia näitä työkalupaketissaan olevia kiristystoimenpiteitä, vaan he saisi jollain tavalla haukkamaisesti puhumalla näitä mielialoja käännettyä sillä tavalla, että se haluttu vaikutus tulisi lopulta kevyemmin toimenpitein kuin mitä meille viestitään, että tullaan tekemään. No mitäs Tällainen asuntosijoittaja nyt voisi jollain tapaa yritellä palastella tätä ymmärrettäviin, sellaisiin käsin kosketeltaviin osiin. Tätä voi yrittää sillä tavalla, että ottaa esille vaikka sen vuokratuottoprosentin laskentakaavan ja kassavirtatuottoprosentin laskentakaavan. Ensimmäinen ei huomioi tätä vieraan pääoman käyttöä ollenkaan, mutta jälkimmäisen kaavan avulla saa senkin mukaan. Ja mun näitä edellä kuvaamia Inflaation, kuluttajahintojen, kysyntä-tarjonta-tasapainojen elementtejä voisi yrittää arvioida sen suhteen, miten ne vaikuttaa ja voi vaikuttaa vuokralaisten kykyyn maksaa vuokraa tai vuokra-asuntojen kysyntää, varsinkin jos omistusasuntokysyntä muuttuu. Otetaan taas tämä USA selkeänä esimerkkinä siitä, mitä tapahtui, kun kaikki eristäytyi kotiin ja posteljooni toi sitä rahaa kirjekuoressa. Tavaraa tilattiin huimaa tahtia. Samaan aikaisesti tavaraa valmistavissa maissa eristäydyttiin ihan samalla tavalla tai jossain Kiinassa vielä paljon ankarammin. Eikä niitä raaka-aineita tuotettu, kuljetettu eikä niitä tavaroita valmistettu, pakattu ja lastattu niihin kontteihin. Eli oikeasti koko maailman tilaustoimitusketjut meni sekaisin ja ne on yhä sekaisin. Jos et nyt vaikka usko, niin voit kysellä joka, joltain sellaiselta, joka ammattimaisesti tilaa erilaisia rakennusmateriaaleja ja toimittaa niitä. Tai voit mennä katsoa vaikka päältä ajettavien ruohonleikkuritraktorien valikoimaa kaupoissa ja kysellä maahantuojilta. Ja huomata äkkiä, että valtaosa tarjolla olevista malleista on loppu, ja kukaan ei oikein tiedä, missä niitä on, onko niitä konteissa valmiina tulossa odottamassa jossain päin, vai onko niitä iso läjä melkein valmiina, mutta joitain komponentteja sieltä puuttuu, odottaa, että ne viimeiset komponentit tulee, ja sitten niitä lävähtää, ja kukaan ei tiedä, koska lävähtää, eli koska niitä saapuu kauppaan. Tämä on vaikeaa sen takia, että nyt jokainen joutuu vastuullisesti itse muodostamaan sitä kuvaa, onko Tämä nyt synonyymi sille, että taloudet käy ennätysmäisen kuumana, niin kuin ihan viime viikkoihin asti meille on kerrottu. Eli onko nämä taloudet sellaisia kuumia, jotka kestää tätä kiristyvää rahapolitiikkaa, vai onko kyseessä liian pitkään jatketun liian löysän finanssipolitiikan seuraamus, jolla luottiin huikea kysyntäpiikki koronan takia suljettuun globaaliin tilaustoimitusketjuun. Aikaisemmin puhuttiin tällaisesta just in time filosofiasta, eli pyrittiin hieno säätämään nämä tilaustoimitusketjut sillä tavalla, että välivarastoja oli minimaalinen määrä, eli aina tilattiin ja toimitettiin just siihen tarpeeseen. Nyt tämä filosofia onkin muuttunut tai muuttumassa kenties just in case filosofiaksi. Eli maailman varastot täyttyy parhaillaan tavaroista tasoille, joita ei hetkeen on nähty. Eli onko kaikki tilanne kaksikertaisen määrän vai nelinkertaisen määrän tavaraa varmistaakseen, että saisi edes jonkun siitä määrästä, minkä on tilannut? Tällaista kokonaisnäkymää tähän tilanteeseen ei ole. Jos näin olisi käynyt, niin silloin alkaisi näkymään sellaisia ilmiöitä, että Varastojen kysyntä on ennätyskuumaa, ja erityisesti sen varastojen kysynnän pitäisi olla ennätyskuumaa siellä USA, koska he saivat ennätysmäärän sitä postelioonin tuomaa helikopterirahaa, ihan kaikki silloin koronasulkujen aikaan, sinne omaan kodin postilaatikkoon. Eli jos tällainen vaihtoehto olisi lähellä toteutumista, niin kohta voisi joitain rakennusmateriaaleja ja kodinkoneita ja remonttimateriaaleja olla pilvin pimeen tyrkyllä edulliseen hintaan, kun siellä on vuoden 2020 ja 2021 ja 2022 tilaukset kaikki tulee toimitukseen yhdellä kertaa tai hyvin lyhyessä aikaikkunassa, mutta samanaikaisesti voi olla näistä puuttuvia nippeleitä tai kerrostalon rakentamisen valmiiksi saattamiseen puuttuvia osasia sillä tavalla, että niitä ei vieläkään saa mistään, vaikka olisi lyödä rahaa tiskiin ylimääräisiä kymmeniä prosentteja. Eli tämä on sellainen asia, mitä jokainen joutuu itse seuraamaan ja tätä seuraamista on helpompi tehdä sillä tavalla, kun juttelee siellä ihan kentällä toimivien ihmisten rakennusmateriaalikauppiaiden ja rakennusmateriaalia tilaavien ja myyvien ja suurissa määrin kuluttavien ihmisten kanssa. Siellä vuokratuoton laskentakaavan alapuolella on asunnon velaton hinta. Kasvukeskuksissa erityisesti nämä hinnat on noussut jo tosi pitkään ja ne on edelleenkin tilastokeskuksen tietojen mukaan nousussa. Jälleen kerran asuntosijoittajan pitäisi pystyä erottamaan, että mistä tämä pitkään jatkunut nousu johtuu, jotta voisi tehdä jonkinmoisia omia ennustuksia, todennäköisyyksiä siitä, että millä tavalla tällainen nousu voisi jatkua ja mitkä tekijät voisivat tällaisen nousun pysäyttää. Eli johtuuko se siitä, että on kysyntäinflaatio, eli asuntojen kysyntä yhä ylittää tarjonnan? Johtuuko se siitä, että alan tuotteita ja palveluja tarjoavat toimijat onnistuu vain yksinkertaisesti viemään läpi näitä hinnankorotuksia, omien kustannustensa nousua vastaavasti, eli siellä onkin tällainen työntövoima, kustannusinflaatio, joka näiden asuntojen hintoja ajaa ylöspäin. Vai johtuuko se siitä, että nämä liikepankkiirit, ei keskuspankkirit? liikepankkiirit printtaa edelleen sitä edullista, helposti saatavilla olevaa rahaa kevyin ehdoin, ja lainakelpoiset voi ostaa asuntoja, eli onko se tällaista löysää elvyttävää rahapolitiikkaa, joka vieläkin niiden asuntojen hintoja nostaa. Vai onko valtiot erilaisin finanssipoliittisin keinoin lyönyt sitä lisävoimaa siihen myllyyn, eli nämä ara- ja hitasasuntopolitiikatkin kuuluu tällaiseen lisävoimaan, että kun markkinat kävisi jo vapaat markkinat kävisi jo valmiiksi kuumana, niin samanaikaisesti yritetään, yritetään, vielä ajaa sitten arapohjasta asuntopolitiikkaa käytäntöön, eli jotta mahdollisimman moni toimija olisi just samaan aikaan tilaamassa ja rakennuttamassa ja rakentamassa kohteita. Se, että kaikki julkisella sektorilla olevat työntekijät on pysynyt tehtävissään ja voinut osallistua korona-ajan Teams-palaverien kautta ja työkokouksiinsa ja tehdä töitään ja saada, saada ikälisiä ja palkankorotuksia ja tulospalkkioita. Sillä on varmaan Suomessa ollut merkittävä vaikutus siihen, että meillä tilapäisesti on sellaisia ihmisiä, joilla on kykyä yhä asuntolainoja saada ja asuntoja ostaa. Sitten se mielikuvitusvaikutus voisi tässä meidän asuntomarkkinassa olla sellainen, että kun on kymmenen vuotta ehkä miettinyt, että tässä ei ole mitään kiirettä, että asuntojen hinnat on vaan noussut 1-2 prosenttia vuodessa ja on toistuvasti toistettu sitä viestiä, että asunto lainaa ja nukkuu yönsä hyvin, korot pysyy matalalla pitkään, niin on ajateltu, että niitä asioita voidaan, päätöksiä voidaan vielä lykätä. Nyt kun nämä ajat Tuntuu uutistietojen pohjalta olevan historiaa, niin moni on voinut ajatella, että nyt on se viimeinen hetki ostaa se asunto, kun vielä sitä sikahalpaa rahaa saa ja ne hinnat ei ole vielä karannut ihan ulottumattomiin. Ja sitten se kaikista vaikein pohdittava kysymys on se, että onko tämä asuntojen euroissa mitattu hinta koko ajan noussut, niin kuin me helposti luullaan vai onko asuntojen ostamiseen käytettävien eurojen ostovoima heikentynyt suhteessa asuntoihin. Eli jos ajattelee sillä tavalla, että on vaikka 10 vuotta sitten ostanut Helsingin kantakaupungista yksiön, niin onko sen yksiön eurohinta noussut vai saisiko sen yksiön myymisestä niin paljon euroja, että niillä pärjäisi Ruokakaupassa ja vaatekaupoissa ja ravintoloissa ja autokaupoilla ja lomamatkakaupoilla paljon paremmin kuin kymmenen vuotta sitten olisi käynyt. Siinä tapauksessa euron ostovoima olisi heikentynyt suhteessa asuntojen ostovoimaan. Eli nyt voi oikeasti pohtia, onko edessä aika, että joku inflaation syy on sellainen, että siitä syntyy tilanne, jossa inflaatio osallistuu pitkissä kiinteissä korossa tulohankkimislainansa ottaneiden asuntosijoittajien lainan maksamiseen. Tällaisia juttuja hän oli joskus 70-luvulla ja me ollaan niitä kuultu ja ihmetelty, että mitä hän nyt oikein on sitten käytännössä tarkoittanut, kun pitkään aikaan tällaista niin sanottua inflaatiota ei ole meidän silmissä pyörin. Nyt pyörii, Eli nyt sitä voisi oikeasti pohtia, että onko mahdollisesti tällainen aika tulossa vai ei. Kuten varmaan nyt huomasin niin näistä erilaisista yleisnimellä inflaatiota aiheuttavista elementeistä, niin ne ei ole selkeästi toisistaan irrallisia, vaan yksi voi vaikuttaa toiseen. Ja tärkeää olisi hahmottaa sitä, että mitkä elementit on tilapäisiä, ja nyt ei kannata mennä siihen harhaan, että kaikki keskuspankkiirit ja ekonomistit meni vipuun, kun väitti inflaatiota tilapäiseksi. Eli se tilapäisyys voi nyt sitten olla vaikka kuuden kuukauden sijaan 18 kuukautta. Eli periaatteessa on tällainen sano, että sanonta, että korkeat hinnat hoitaa korkeat hinnat. Eli kyllä ne yritykset ja bisnekset bisneshenkiset ihmiset kyllä huomaa, missä on potentiaalia kasvattaa tuotantoa vastaamaan kysyntää ja sitä kautta ne korkeat hinnat alkaa sieltä pikkuhiljaa korjaantumaan alaspäin, kun samanaikaisesti kuluttajien ostokyky heikkenee hintojen noustua korkealle ja tuutissa on jo investointihankkeita, joissa tuottavammin tuotetaan suurempia määriä niitä tarvikkeita, joita kuluttajat on kovasti kysyneet. Eli sitä kautta tilapäisiä on tällaiset kuluttajahintojen nousut. Jossain kohtaa markkinoiden pitäisi alkaa toimia, toimimaan ja synnyttämään niitä tuotteita tehokkaammin ja halvemmalla hinnalla. Ja sitten pitäisi mua pohtia sitä, että mitkä näistä elementeistä voisi olla sellaisia sitkeämpiä. Eivätkä ne sitten purkaudu syntymistään käänteisellä tavalla. Suomessa esimerkiksi on pitkään puhuttu tällaisesta palkkamaltista ja nyt meillä on sitten näitä palkankorotusneuvotteluita käyty ja viimeisien neuvotteluja käydessä on tietysti ollut tiedossa jo nämä kovasti nousseet kuluttajahinnat ja siellä on tietysti yritetty sitten jollain tavalla saada niitä palkankorotuksia sellaisiksi, että ne auttaisi näitä palkansaajia siellä tiskeillä, kun asiointitiskeillä, kun nämä kuluttajahinnat on noussut kovasti. Niitä nousseita palkkoja ei Suomessa perinteisesti ole sitten purettu, jos vaikka kävi sillä tavalla, että nämä kuluttajahintojen huiput olisikin käsillä ja niitä alkaisi kohta taas näkemään laskevissa hinnoissa niitä tuotteita. Ei näitä palkankorotuksia sitten tulla peruuttelemaan, purkamaan. Tuli taas aika pitkiä puheita. Mulla ei ole vastauksia näihin. Ei oikeita eikä vääriä vastauksia. Mun oma tekniikka on sellainen, että mä ensin yritän hahmottaa näitä asioita, mitä mä juuri tässä on puhunut. Ja sitten mä yritän pohtia jonkinlaisia todennäköisyyksiä niille, että kuinka vahvasti käytettävissä olevan tiedon perusteella mä itse näen, että jonkun, joku elementti tulee kehittymään johonkin suuntaan ja, ja miksi se tulee kehittymään. Tällainen ajattelutekniikka, lähestymistekniikka, niin se on paljon mukavampi ja helpompi, kun ei tarvi olla oikeassa. vaan pystyy helpommin muuttamaan niitä todennäköisyyksiä, kun saa uutta tietoa. Toivottavasti Näistä pohdinnoista irtoisi edes jotain sellaista konkreettista, että pystyy jollain tavalla sitä asuntosijoitustoimintaansa, vuokraustoimintaansa asemoimaan ja sitä suunnittelemaan vähän tulevaisuudessa eteenpäin. Viikon päästä jatketaan. Morjesta!